Terve! Tänään olisi taas monenlaista juttua. Mä jatkan vähän eilistä keskustelua. Sinne tuli mielenkiintoisia kommentteja Teslan tämän hetken suuntauksesta. Mutta sen lisäksi tulee uutisia myös Teslan hinnanmuutoksista ja Cybertruckin toimituksista, jotka on keskeytetty. Ja sitten vähän tästä Teslan innovaatiosta autojen rakentamisen suhteen, Alfa Romeosta ja sitten vielä käytettyjen sähköautojen hinnoista. Eli tänään on aika monta juttua tässä. Mutta lähdetään keskustelulla tuosta eilisestä aiheesta, eli mihin Tesla on oikein menossa ja mitä siellä oikein tapahtuu. Eli kuten mä siellä muutamassa kommentissa jo kirjoitinkin, niin musta vaikuttaa nyt siltä, että Elon Musk on ehkä vähän niin kuin menettänyt mielenkiintonsa henkilöautojen kehittämiseen, ja tällä hetkellä hänellä on niin kuin voimakkaasti suuntaus tonne tekoälyn puolelle. Ja ei minkään niin kuin tämmöisen niin kuin oikean elämän tekoälyn, eli tämmöisen itsestään ajavuuden ratkaisemiseksi. Ja täällä nyt oli näitä keskusteluita, että Elon pistää koko firmansa likoon autonomisen ajamisen puolessa. Onko hän menettänyt järkensä? No tässä Elon vastaa sitten, että eihän nyt sentään ihan koko firmaa pistä likoon tämän puolesta, mutta menee balls to the wall, joka on niin kuin tämmöinen termi, että menee erittäin kovaa pallit seinillä kohti tätä autonomiaa, joka on hänen mielestä täysin itsestäänselvyys. Ja joskus siitä on vuosia, kun Elon Musk on myös sanonut, että tämä FSD eli Full Self-Driving eli täysin itsestään ajava eli autonomisesti ajava auto on pakko. Ilman sitä Tesla ei ole hänen mielestään minkään arvoinen. Eli ei tämä sikäli tule yllätyksenä. Nyt varmaan tässä, kun viimeisen vuoden puolentoista aikana tämä tekoäly on nyt niin kuin räjähtänyt, niin Elon Musk haluaa olla varmasti nyt sitten mukana tässä kehityksessä. Elon Muskhan oli yksi OpenAI:n perustajista, eli ChatGPT:n perustajista, ja heillä on nyt sitten hän ei ole enää mukana siinä OpenAI:ssa, ja heillä on kai vähän niin kuin kiistaa sen Sam Altmanin kanssa, eli sen OpenAI:n omistajan kanssa. Esimerkiksi työntekijöitä naarataan vähän suuntaan ja toiseen ja näin poispäin. Mutta siis tällä hetkellä suuntaus on tämä. Halpa Tesla on ilmeisesti pantu hyllylle ja kaikki panokset on nyt sitten tässä itsestään-ajavuudessa ja robotaksissa, jonka nimeksi mä luulen, että tulee auto. Katsotaan, oliko tuossa Elon Muskin, no ei tossa ei lue nyt auto, mutta tässäkin hänellä on tämmöinen jonkun sortin haarniska päällä. Se on viittaus, eilen näytin sen, että joku sanoi, että hän on nyt wartime eli sota-ajan toimitusjohtaja. Se ei tietenkään viittaa kirjaimellisesti sota-aikaan. Näitä tilanteita on ollut ennenkin, huolimatta siitä, että valitettavasti maailmassa nyt tällä hetkellä käydään useita sotia, vaan se voi viitata vähän erilaisiin asioihin, esimerkiksi siihen, että markkinatilanne on hyvin hankala, jota se nyt tietenkin tällä hetkellä on, mutta myös sitten siihen, että siellä on jotain isoja ongelmia ratkaistavana, että se on ilmeisesti vähän tämmöinen venyvä termi, jota Elon Musk ei ole ikinä itse määritellyt, mitä se wartime sota-ajan toimitusjohtaja tarkoittaa. Mutta tällä hetkellä siis Elon Musk suoraan sanoo, että he panostavat täysillä tähän tekoälyyn. Mitä se tarkoittaa Tesla henkilöautojen kannalta? No todennäköisesti sitä, että ei kannata odotella mitään kovinkaan ihmeellisiä uusia malleja. Softapäivityksiähän sieltä puskee tälläkin hetkellä koko ajan. Joku eilen kommentoi, että tuo uusi FSD olisi tuonut hyvin toimivat hyvin toimivan tuulilasipyyhin automatiikan. Ja siihenkin Elon Musk, joku käyttäjä siis twiittasi tämän, ja Elon Musk kommentoi, että sori, että se vei niin kauan, että se oli yllättävän hankala haaste saada tuulilasipyyhin automatiikkaa toimimaan. Mutta tämmöinen suuntaus nyt sitten. Ilmeisesti sijoittajat ei nyt sitten hirveästi ole tähän luottoa, koska
osakkeen arvo on laskenut Teslalla jonkun verran. Ja munkin mielestä aika riskaabeli pistää nyt isosti panoksia sinne tekoälyn puolelle, koska jos se nyt osoittautuu vääräksi hevoseksi, jota veikata, niin kestää luultavasti vuosia ennen kuin Tesla pääsee taas vauhtiin sitten henkilöautojen kanssa. Tässä on mun näkemys siitä, että mitä tällä hetkellä menee, eikä siihen nyt tarvitse mikään Nostradamus olla, kun tossahan se nyt niin kuin aika selkeästi lukee. Mutta sitten Teslan hintoihin, ne onneksi jatkaa veivaamista, niistä saa sitten aina hyvää sisältöä. Tuolla Jenkeissä aikaisemmin tällä viikolla Tesla oli nostanut Model Y-varastoautojen hintaa, eli siellä oli aika rajutkin alennukset, jopa $7,500. Aikaisemmin tällä viikolla niitä alennuksia vähän pienennettiin, ja nyt sitten ne poistettiin kokonaan. No mä menin tänään aamulla katsomaan sitten, mikä on Suomessa varastoautojen hinta. Ja näin. Ei ole enää alennuksia varastoautoissa. Hinnat on samat kuin jos tilasit tuolta konfiguraattorin kautta. Näin. Miksi näin? Vaikea sanoa, jos Teslalla jäi Q1 aikana 46 000 autoa varastoon ja myynnit on ollut tässä huhtikuun 2 ekan viikon aikana aika vaatimattomia, niin ei tässä on ainakaan mitään varastopattia ole päästy tyhjentämään. Et en tiedä miksi näin, mutta tämä on nyt tämä tilanne ja Teslan hinnat ne sen kuin elää, mutta ehkä toi on käytetyn Model Yn omistajalle hyvä uutinen, tosin kun hinnat nousee. Siitä puheen ollen, niin käytettyjen sähköautojen hinnat, tuolla tämä on Jenkki-uutinen, Fortunein uutinen, suorastaan romahtaa, tässä sanotaan, ja se on hyvä uutinen sähköautojen adoptiolle, mutta huono uutinen, jos jo omistat sähköauton. Eli tässä on nyt ihan tuoreimman datan mukaan niin 27% Jenkeissä pudonnut vuodessa sähköautojen hinnat. Ja kyllä se täällä, mä oon tuossa Facebookissakin keskustelua seurannut, niin autoliikkeeltä saadut tarjoukset sähköautoista, niin ne on niin kuin vuodenkin vanhalle ja vähän ajatulla autolle, niin siitä saattaa lähteä helposti ylikin kolmasosa pois. Että jos on maksanut autosta 60 tonnia ja saa siitä nyt sitten alle 40 tonnia, niin kyllähän se kirpasee ja kilsoille tulee hintaa. Siinä on yksi syy, miksi mä itse valitsin nyt tällä kertaa tuommoisen leasingin, eli siinä se jäännösarvoriski jää sitten leasing-firmalle, että mulla on erittäin hyvä fiilis tällä hetkellä ihan vaan sen takia, että mulla ei ole sitä jäännöserän riskiä eikä ole myöskään pääomaa sidottuna siihen autoon. Sitten seuraava uutinen. Tesla on keskeyttänyt Cybertruckien toimitukset. Ja tämä johtuu ilmeisesti tuon vauhtipolin ongelman kanssa. Eli mä luin tuossa Twitteristä tai X:stä, että joku käyttäjä oli raportoinut, että hänellä jumitti se vauhtipolin, joka on tietysti hyvinkin pelottava tilanne tuommoisella kuorma-auton kokoisella järkäleellä. Ja siellä on paljon autoja. Tässä on joku lentänyt droneella siellä Texasin tehtaan yli ja oli kuulemma laskettu 600 Cybertruckia siellä pihalla. Eli paljon niitä on saatu tuotettua, mutta siellä on nyt käyttäjille sitten tullut viestejä, että oli jo sovittu toimituspäivämääriä, mutta että toimitukset siirtyy nyt sitten eteenpäin. Eli ilmeisesti Tesla nyt sitten tutkii sitä tilannetta, että mikä sen vauhtipolkimen kanssa on, että onko se ollut käyttäjävirhe vai onko siellä oikeasti jotain softa tai rautavikaa sitten Cybertruckissa, mutta 600 Cybertruckia seisoo siellä pihalla nyt tällä hetkellä. Tämäkin on nyt sitten vain 6 tuntia sitten päivitetty tämä 17. päivä, joo.
tällainen tilanne Cybertruckien kanssa mielenkiintoista. Mutta sitten vähän tästä, nyt kun Tesla on ottanut yhtäkkiä uuden suuntauksen eikä niin paljon keskity sähköautoihin tai henkilöautoihin, vaan tuohon tekoälyyn, niin Tesla on kuitenkin jättänyt tavallaan tämmöisen perinnön maailmalle sähköautojen valmistamisen kanssa, että siellähän monet kiinalaiset on nyt kopioinut, ne tekee semmoisella gigaprässityylillä sähköautoja, ja se tietysti halventaa kustannuksia, ja nyt viimeisenä Nissan kuulemma aikoo ruveta valmistamaan autoja Tesla-tyyliin, jolla he saisivat sitten edullisempia sähköautoja, ja Nissan sanoo, että he pystyvät leikkaamaan kustannuksia 10% käyttämällä tätä Teslan tuomaa tai Teslan kehittämää autojen valmistustekniikkaa. Eli kyllä Tesla on hyvin monella tapaa muuttanut maailmaa, sekä näköjään sitä, että miten autoja valmistetaan, mutta se myöskin sitä, että minkälaisia ne autot on, että kaikissa autoissa alkaa nyt tänä päivänä olla semmoinen iso näyttö siinä keskellä ja fyysisiä kontrolleja, nappeja ja muita vähennetään. Jopa Pemarikin tulevissa malleissa ne ei ole juuri mitään fyysisiä nappeja. Et kyllä Tesla on muuttanut autoteollisuutta aika radikaalisti, paitsi valmistusta, mutta myös sitä, minkälaisia autot on. Sitten vielä viimeisenä tämmöinen ihan mielenkiintoinen juttu, mun mielestä mä uutisoin silloin siitä Alfa Romeosta, eka Alfa Romeo sähköauto, joka on Puolassa valmistettu, ja sen nimi oli kuitenkin Alfa Romeo Milano. No tästä sitten nousi meteli, että Puolassa valmistettu Alfa Romeo ei voi olla nimeltään Milano, niin sen uusi nimi on nyt sitten Junior, Alfa Romeo Junior. Tällainen katsaus tänään näihin juttuihin. Kiitos, että katselit videon, tilaa kanava ja me nähdään jälleen pian. Moikka!